Ja näin astuu Sampo Pesälän haavoittuun. Numero 7 on Joni Aalto, Varalan urheiluopisto. Ilmeisesti Jonin maila lipsahtaa kädestä tuossa lyöntihetkellä ikävästi ja osuu siinä sitten Kauppisen Rikua lopulta. Ikävä tilanne. Nyt sitten kuvalellaan ainakin hetken aikaa ja ainakin Riku siellä jo pystyyn päin pääsee. Eikä mitään, Riku nousee sieltä ja Riku ei mottiskaan. Ja Riku ei oikein käsi.